Ei, rotta! Hyi, ihminen! Jättimäinen, puhuva rotta. Onks me tulos hulluks? Pitääks me soittaa valkotakkiset vai tuholaistorjuntaan? Ei mitään valkotakkisia. En halua sinne takaisin. Minne et haluu takaisin? Mistä sä oot tullut tänne? Pyydän, rukoilen, auta minua. Älä lähetä minua takaisin. Hyvä on, rauhoitu. Mistä sä oot tullut tänne? Minua pidettiin eläinkoen laboratoriossa ja minulle tehtiin kammottavia kivuliaita kokeita. Minua pisteltiin monta kertaa päivässä neuloilla ja ruiskutettiin elimistööni aineita, joista tuli paha olo, ja minusta otettiin vähän väliä verta. Kuulostaapa kamalalta, voi raukkaa. Niin, se oli kamalaa. Mut siihen osaat puhua. Miksi et siis sanonut niille tutkijoille, miltä sinusta tuntuu? Kyllä minä yritin, mutta ne vain teeskentelivät, etteivät ymmärtäneet. Ethän lähetä minua takaisin siihen kauhujen paikkaan. No eihän se olisi kivas tehty, mutta eläinkokeita kuitenkin tarvitaan. Joku syöpää sairastava lapsi voi vaikka selvitä sen takia, että... Ai siksi, että minä ja tuhannet kaltaiseni kärsivät ja kuolevat. Tiedätkö, että suurin osa eläinkokeista tehdään ihan muista syistä kuin lääkkeiden löytämiseksi vakaviin sairauksiin? Ja että vain joka 10. eläimissä toimiva lääke toimii ihmisissä. On tosi. Kuulostaa siltä, että eläinkokeet tehdään paljon ihan turhaan. No niinpä, etenkin kun vaihtoehtojakin on. Eläinkokeita rahoitetaan kuitenkin edelleen paljon enemmän kuin eläinkokeetonta tutkimusta, ja laki edellyttää niiden tekemistä. Nyt vaikuttaa siltä, että minun pitää tutustua tähän aiheeseen vähän paremmin. Haluaisit sä tulla mun mukaan ja kertoa vähän enemmän? Minä haluan tehdä jotain koe-eläinten hyväksi. Hyvä on, jos lupaat, että et soita valkotakkisia. Kautta kiven ja kannon, oot turvassa mun kanssa. Tykkäät sä muuten pähkinöistä? Minulla olisi niitä tuolla kotona. Oi, minä rakastan pähkinöitä. Yksi eläintenhoitaja toi niitä minulle salaa. Hyvä. Sitten ruvetaan miettimään, miten me päästäisiin eläinkokeista eroon ja saataisiin luotettavampaa ja eettisempää tutkimusta. Kirjoitetaan vaikka vetoomus Suomen hallitukselle tai jotain. Jipii!